Quantum Dot näyttöä. Heipä hei taas kaikki Jimmyn YouTuben seuraajat. Tällä kertaa meillä on taasen kerran näyttö kyseessä ja tällä kertaa se on Samsungin 32-tuumainen Quantum Dot Curved eli siis kaareva näyttö. Ja alkuun taas otamme tämän kurkkaamme tänne paketin sisään mitä se on syönyt ja sitten tarkastelemme tuotetta hieman lähempää. Eli taas on näytön paikka kyseessä. Joo. Ei muuta kuin hommiin. Ensi alkuun paketista löydämme seuraavaa. Ohjeet CD-llä sekä paperilla. DisplayPort, mini DisplayPort kaapeli. Liian vähän tilaa. Sitten löytyy virtajohto. Ja virtajohtoon saamme sitten UK-pistokepään, ei UK, Europe-pistokepään. Noin. Sitten täällä on jalka. Ja sitten alimmaisena itse näyttö. Pistetäänpä tuo jalka kiinni taas tässä näytön ollessa vielä mukavasti omalla styroksipedillä. Ja tässä vaiheessa tarvitsemme ruuvimeisseliä. Ja nyt voimme nostaa tämän näytön täältä ylös. Täällä itse asiassa tällä pohjassa näyttöllä on vielä jonkin sortin ohje näytön jalan kiinnittämiseen. Juuri näinhän minä sen tein, kun ohjeet sanovat. Tein oikeasti. Nyt kun olemme saaneet tämän näytön sitten tähän näkösälle ja purettua se muoveista ja muista suojasysteemeistä, niin tutkitaanpas hieman tämän ulkoasua. Ensi alkuun aloitamme tästä aloitetaan tästä näytön etualasta, mikä nyt tietenkin näytössä ehkä on se suhteellisen tärkeä osa-alue. Tässä on nyt viety tämä näytön niin sanottu musta alue tällä hetkellä niin on viety tänne reunoille asti ja täällä on erittäin kapeat harmaat reunukset, mitkä tekevät tästä sitten mukavan siron tästä ulkoasusta, kun ei ole liian paksuja reunuksia. Alhaalla on sitten hieman paksumpi reunus, missä sitten Samsungin logokin sitä koristaa. Kun siirrymme katsomaan tätä takapuolta, ja tässä kun nyt tutkimme tätä näytön takaosaa, niin tästä nyt ensi alkuun pistää silmään tämä näytön materiaali, tai takaosan materiaali, mikä on tällä kertaa tästä kiiltävän valkoista muovia, mitä ei näyttöpuolella kauhean usein tule vastaan. Samoin tämä on kaikkeen suuntaan kaareva täältä takaa. Sieltä löytyy Samsung-tekstiä, logoa ja tämä jalustahan on sitten samanlaista kiiltävää valkoista muovia, mitä tämä näytön takaosakin. Mutta sellainen mukava pikku yksityiskohta, mikä tässä näytössä nyt ensi alkuun täällä takana pistää silmään, niin on tämä näytön jalka, minkä sisältä tulee ulos johto. Eli Samsung on nyt tehnyt tässä mukavan ratkaisun. Uudenlaisen ratkaisun, otetaan tuosta nyt pois. Noin. Ja tämän pitäisi nyt tästä nousta ylös. Noin. Samsung on nyt tässä suunnitteluvaiheessa nähnyt kivasti vaivaa siihen, että saadaan johdot ehkä vähän nätimmin piiloon, kun ne useimmiten roikkuu sieltä näytön takaa, miten sattuu. Niin, kuten täältä nyt huomaamme, meillä on HDMI ja virtajohto, jotka yhdistyvät tässä sitten yhdeksi johdoksi ja tulee näin ollen täältä alta ulos. Täällä me liitämme sitten tänne virran ja näyttösateesta sitten virtaa ja sitten on HDMI, mikä voidaan sitten kytkeä suoraan tietokoneeseen. Lisäksi täällä on sitten paikka tuolle mini DisplayPortin johdolle, joka voidaan sitten myös viedä täältä johtokouroa pitkin jalan sisässä ulos ja näin ollen pidetään se näytön alaosa ja takaosa sitten mukavan puhtaana johdoista. Tämä on mielestäni oikein tervetullut yksityiskohta ja toivottavasti yleistyy myös muilla valmistajilla. Mutta nyt pistämme sen takaisin kiinni. Seuraavaksi kurkataankin nämä namiskat, millä näyttöä yleensä ohjataan ja tässäkin Samsung on
erittäin yksinkertaisella linjalla. Täältä löytyy yksi kappale. Löytyy yksi nappi täältä, joka toimii virtanappina ja sitten samalla menunappeina. Joten ei tarvitse, siinä mielessä mukavaa, että ei tarvitse etsiä sitä oikeaa nappia nyt näytön alta, vaan kaikki löytyy tämän yhden napin takaa. Käykäämme nyt käsiksi sitten hieman teknisempään sanastoon ja laitteistoon ja miksi sitä nyt sitten sanoisi. Noin, siinä se nyt rullailee sitten taas testivideota tässä vieressä. Pistettiin taas pyörimään pieni video siihen, niin voin tästä sitten tutkailla, miltä kuva näyttää. Ja kertoa teille nyt hieman näitä teknisempiä ominaisuuksia. Eli tosiaan kyseessä on, kuten jo on mainittu muutaman otteeseen, 32-tuumainen Curved-näyttö. Ja kyseessä on sellainen kaarevuusluku kuin 1800R. Eli jos näyttöjä asetetaan niin, että ne muodostavat ympyrän, niin tämän säteeksi tulee 1800 mm eli 1,8 metriä. Lisäksi tässä on tämä Samsungin oma Quantum Dot valaisutekniikka, mikä sitten takaa värien uskomattoman loiston, ja siis näin IPSI-paneelin omistajana joudun myöntämään, että kyllä tuo Quantum Dotin värisyvyys ja kontrasti, se vaan on perhanan hyvää luokkaa, pakko se on tässä nyt mainita. Lisäksi näytön resoluutio on 2560 x 1440, eli ihan mukava resoluutio, mahtuu paljon kuvakkeita työpöydälle sitten, kun se on paljon tilaa. Ja tottahan toki kaikki muukin näyttää huomattavasti mukavammalta ja terävämmältä. Lisäksi näytöstä löytyy vielä AMD:n FreeSync, eli sitten AMD-korttien omistajat saa mukavan sulavaa pelikokemusta tämän näytön avulla. No niin, ja sitten voidaankin tähän loppuun kurkata vielä vähän, miten tämä valikkosysteemi toimii, kun meillä on vain yksi nappi. Ja täältä, kun klikkaan tätä nappia vaikka sivusuuntaan, meille tulee täältä sitten kirkkaus, kontrasti ja terävyysasetukset, eli tämmönen pikavalikko näihin tuttuihin. Ja sitten kun klikkaan tätä nappia, niin täältä saamme sitten tämmöisen pikavalikon, mistä löytyy sitten, mistä lähteestä tulee, onko HDMI vai DP, iSaver Mode, virta pois, paluu takaisin tai menu. Ja nyt tutkimme itse menua. Ensimmäisenä meillä on täällä Information, eli tässä näemme sitten tämän hetken tiedot. Olemme HDMI:llä resoluutiolla 2560 x 1040 Hz. Täältä löytyy Picture-asetukset, kuva-asetukset. Sitten on tutut kirkkaus- ja värisäätösysteemit. Upscale löytyy. Sitten löytyy Game Mode, mikä sitten optimoi tämän paneelin käytön sitten peleille, ja näin ollen pelaaminen on mukavaa ja input-lakia ei tunnu olevan ollenkaan. Meiltä löytyy on-screen display eli näytön, tämän valikon mitä nyt selailin, tämän asetukset, ja sitten on kieli, tämmöiset yleiset valikkoasetukset. Sitten vielä systeemiasetukset, mistä voi sitten laittaa päälle esimerkiksi tämän FreeSyncin. Sitten löytyy muita off-timer-ajastus, milloin sammuu, ja DisplayPortin versiot ja miten tunnistetaan tuo signaali, mistä lähdöstä on signaali tulossa. Siinä nyt lyhykäisyydessään, mitä valikot pitävät sisällään. Tähän päättyi nyt sitten tämänkertainen esittely. Sellainen oli Samsungin 32-tuumainen Curved Quantum Dot näyttö, eli siis kaareva Quantum Dot näyttö. Me palaamme ensi kerralla taas joidenkin muiden tuotteiden parissa, joten se on tältä erää taas näkemiin.